Nyt katsotaan, miten käytetään ThingLinkia. Mä olen ladannut nyt tämmöisen ThingLink-sovelluksen. Ja ThingLinkillä pystyy lataamaan tuonne palveluun kuvan. Ja sitten siihen kuvaan voi kiinnittää tekstisisältöä, kuvia, videoita ja muuta sellaista. Mä kirjaudun nyt tuolla Google-tunnuksella. Lähden nyt sitten lisäämään, että silloin kun eka kertaa kirjautuu tänne, niin tähän tulee vähän semmoista opastettakin, että kuinka toimit täällä. Tuolta oikeasta ylänurkasta, tuommoisesta kuvakuvakkeesta, jossa on plussa, siitä napauttamalla voidaan joko ottaa uusi valokuva ihan suoraan laitteella, tai sitten kuvagalleriasta voidaan käydä nappaamassa joku sopiva kuva. Ja laitetaan sinne nyt sitten vaikka tuommoinen pääsiäisaiheinen kuva. Ja nyt tähän kuvaan voidaan laittaa sitten tämmöisiä pisteitä, joita voidaan sitten liikuttaakin. Siihen pisteeseen voidaan laittaa tekstiä, linkkejä ja sitten jotain muuta sisältöä, niin kuin vaikka toisen kuvan voi lisätä siihen. Ja tuohon voidaan laittaa, niin vaikka jos ajatellaan, että tehdään vaikka joku tämmöinen oppimistehtävä tuosta ThingLink-kuvasta, niin sinne voidaan laittaa ohjeita, sinne voidaan laittaa kysymyksiä ja muuta sellaista. Ja näitä pisteitä voi tänne lisätä useamman, niin paljon kuin haluaa. Ja sitten voi tosiaan miettiä sitä pohjakuvan rakennetta, että minkälainen se pohjakuvan rakenne on, niin että sitten näistä sisältöpisteistä sekä siitä pohjakuvasta muodostuu semmoinen mukava kokonaisuus. Sitten kun on valmista, niin tuolta ylhäältä nuolesta päästään lisäämään otsikko. Ja sitten kun se on valmista, niin julkaistaan. Ja kun toi ThingLink-kuva on julkaistu, niin sitten siihen löytyy jaettava linkki, kun napauttaa sen kuvan auki. Eli nyt jos mä sormella menen tuohon kuvan päälle, niin mä saan ton rastipisteen auki. Ja jos siinä olisi enemmän sisältöä, niin siihen tulisi enemmän sitten noita pisteitä. Ja tuolta oikeasta yläkulmasta, tuolla on tuommoinen jakosymboli, niin sieltä mä saan sitten esimerkiksi kopioitua leikepöydälle tuon ThingLink-kuvan linkin. Ja sitten tietokoneen avulla pystyy vielä enemmän muokkailemaan tuota kuvaa ja sitten hakemaan myöskin semmoisen upotuskoodin, millä voi viedä vaikka sähköisen oppimisympäristön sivulle tuon ThingLink-kuvan.